Otetaanko nopea kierros, että oliko kenellä kaikilla hevosia? Niin saataisiko me sieltä ehkä joitakin kommentteja, miten te pärjäätte oman hevosenlannan kanssa? Onko ollut haasteita? No, mulla on ainakin haasteita, kun hevosia on niin paljon. Ja pihat ja tallit. Just se kompostointi. Mutta kun on ollut karjaa, niin on sitten pystynyt niin sen karjanlannan sekaan tekemään sitten kompostia. Kyllä se on ollut semmoinen, että sitä on tosissaan mietitty, mitä sen kanssa tehdä. Oletko erityisesti miettinyt semmoista niin energiaomavaraisuutta vai ylipäätään niin kuin, no ehkä hävittämistä, jos näin rumasti sanotaan. Ehkä lähinnä sitä jatkojalostusta, että voisiko sille jotain tehdä muuta kuin peltoja sitten muokata sitten sen lannan takia. Kyllä. Eli just tämä maatalousyhtymä Matiskainenhan on toimii samalla periaatteella, eli he ottaa hevosenlantaa vastaan ja sekoittaa sen omaan karjanlantaan. Eli tavallaan sitten heillä ei välttämättä siihen jatkojalostukseen ole ratkaisuja. Ole hyvä. Sanna, voitko käydä sen mikrofonin kanssa sitten, niin tulisi paremmin tämmöinen, että jää lähellä saa pitää. No niin. Joo, olen Johanne Kaksen Kriteenmatoja Mulalta ja itsellä on pieni harrastetalli. Ja mä löysin tuohon lannanratkaisuun tämmöisen, että mä otin ruokohelpen aluseksi. Ja jatkokäsittely menee sillä tavalla, että kun ruokohelpi maatuu tosi nopeasti se lannan kanssa, niin mä pystyn sen ihan omaan puutarhaan hyödyntämään. Sekä sitten myös luovutaan sitä tälle kiteenmatoja mulalle ja se tuottaa sitä kasvualustaa. Ehkä jatkokysymys Adulle, että mitä kuiviketta käytät? No, tänä vuonna lähinnä heinää, ylivuotista heinää, kun olkia ei ole. Eli kestokuivitus. Kyllä. Ja. Mutta ne hallit on semmoisia 13 kertaa 22 kokoisia, että sitä kuiviketta menee aika paljon. Että 300-400 paalia niin on varattu kuiviketta aina vuosittain. Eli tässä nyt heti niin kuin yksi langan pää, mihin tarttua, eli kuivikevalinnoilla voidaan vaikuttaa siihen, miten lantaa saadaan jatkohyödynnettyä. Oliko sitten pieni? Rankin Penerkistä, Keski-Suomesta, ja valmistan ruokohelppellettiä. Se on osoittautunut tosi hyväksi tuotteeksi hevosenlannan kanssa, mutta on tutkimuksia tuosta kasvualustasta, että sillä olisi vientimahdollisuuksia tosi paljon, mutta turve on kielletty ympäri maailmaa, että turvepohjaisia kasvualustoja ei enää tulevaisuudessa ole. Tämä tuote on siihen mullistus, että sitä ei viisaskaan vielä ole tajunnut, että millainen aine se on. Tästäpä viikkiä korvan taakse. Siellä oli, nyt en ihan kuinka monta kättä siellä nousi, mutta otetaanko sieltä vielä kommentit? Eli onko ollut huolia, minkälaisia, mikä on niin kuin se apu ehkä, mitä te haluaisitte? Mä oon Outi Ruottinen Etelä-Savon hevoselostusliitosta ja itselläni on myöskin pieni harrastetalli kotona. Niin tietysti voi puhua nyt sekä työni puolesta että harrastuksen puolesta, että kotona meillä on maatila, eli hyödynnetään itse peltoon kuivikkeet, ja kuivikkeita on kokeiltu erilaisia, turvetta, olkipellettiä, ruokohelpipellettiä, olkea ja purua, niin aina vähän sen saatavuuden mukaan ja tilanteen mukaan, että kaikkia on kokeiltu, ja tosiaan sitten lantala on sen verran iso, että siihen kolmen tuotokset mahtuu kyllä reilusti ja ne hyvin kompostoituu ja hyödynnetään sitten omassa pellossani. Mutta sitten jos ajatellaan tätä Etelä-Savon aluetta, niin paljonhan Etelä-Savossa on nimenomaan semmoisia pieniä harrastetalleja, että tuntuu olevan hyvinkin yleistä, että sinne maaseutualueille muutetaan ja tosiaan ihmisillä on 2-3 hevosta tallissa ja meillekin on liittoon tullut kyselyitä, että mihin tämä lanta laitetaan ja mitä tälle tehdään, koska kaikilla ei sitten ole siinä lähistöllä semmoista
mattilaa, joka pystyy selannan vastaanottamaan ja purukuivituksella, niin selanta ei ole kauhean haluttua tavaraa myöskään niille maatiloille, niin tuota, kyllä he tällaisilla tiloilla varmaan ne haasteet tai näillä pienillä tallilla niin ongelmia on ollut, mutta että siinä mielessä tämä talli Jussi varmaan on semmoinen tuote, jota voi sitten heille jatkossa suositella. Tuule voi ottaa sitten lennosta. Roppasen Tuule ja töissä olen Etelä-Savon ammattiopistolla ja edustan tuota talleja, eli mulla on 2 hevosta siellä kotona ja tuota, oma peltova on semmoinen vajaa 3 hehtaaria. Kuivikkeena puruakin tulee käytettyä, pelletteihin on harkinnut siirtymistä jo monta vuotta. Tällä niin ajatuksen asteella ollut. Ja että tuota, kun omat pellot on totta kai sinne lantalaan täyttyy ja eihän se nyt ihan rajattoman iso se lantala ole, että se on se ongelma. Tästä varmaan voidaan vetää se johtopäätös, että siinä mielessä esimerkiksi Matiskaisen tarjoama vaihtoehto niin tota, voisi olla ihan hyvä vaihtoehto siinä mielessä, että he tekevät noudun silloin, kun tarve on. Ja tosiaan varmasti näin, että viljelijä, jolle tulee itselleenkin karjanlantaa, niin on edellytys hyvä seassa. Onko sitten tässä joukossa viljelijä kiinnostunut hyödyntämään hevosenlantaa? Näyttäisi olevan, että se on vähemmistössä tämä porukka, koska Jaakko oli ainoa, jonka minä tavoitin. Hän vastaanottaa ja hänellä on hevosenlannan vastaanottopalvelu. Ja tuota, se puupohjaiset kuivikkeet ei ole niin suosittuja, koska se maatuminen kestää. Ja tosiaan varmasti ruokohelpipelletti, olkipelletti, turve on ne, että ainakin sillä aika houkutteleva se tuote on, jos sitä hevosenlantaa haluaa laittaa eteenpäin. Tai toki se helpottaa sitten hyödyntämistä myöskin omilla tiluksilla tai puutarhassa, jos se on paremmin jatkojalostettu. Sitten Matti. Kiitos. Joo, voisin Kiteen Mato ja Mullalle sitten kysymyksen, että oletteko tänne suuntaan kenties niin kuin teidän palvelua laajentamassa, että etittekö täältä kenties talleja, jotka niin kuin tulisi teidän palvelupiiriin, ja varmaan tässä hyvä olisi pikkusen avata tätä teidän konseptia, että minkä tyyppinen on. Joo, tosissaan, niin Kiteenmatoja Mullalta, ja meillähän tätä helpii myyvän hevostalleille, ja tällä ajatuksella nimenomaan, että me saataisiin tämä lanta hyödynnettyä siinä meidän kasvualustassa, eli me tuotetaan kasvualustaa ja tänne alueelle, jos ajateltaisiin, että ja me pientalleille useampi pientalli mukaan, harrastetalli mukaan, että saataisiin keskitettyä tämmöinen varasto, että silloin ei tulisi näitä matkakuluja, eli kun haetaan se lanta, koska kumminkin aina tulee nämä lannanhakukulut, vaikka me pieniä määriä, se pienen määrän toimitus on kumminkin suhteellisen kohtuuttoman arvokasta, niin siinä mielessä useampi talli löytyy, joka haluaisi tämän palvelun olla ehdottomasti mukana ja kehitetään tätä. Kiitos. Olisiko aluemallinnuksesta? No joo, tuossa omassa puheenvuorossa vielä tai lopussa kertomaan aluemallinnuksesta, mutta nyt on tietysti hyvä hetki, kun meillä on täällä näitä esittelypisteitä myös näissä huoneissa, niin tuolla pystyy myös sitten tuossa meidän Helmet-pisteellä niin tuohon aluemallinnukseen rekisteröitymään, eli aluemallinnuksella pyritään nimenomaan tähän logistiikka-asiaan hakemaan ratkaisua, ja se, että kun on pieniä lantavirtoja, mitä ei ole järkeä lähteä sitten, niin kuin, tai missä se kustannustehokkuus ei ole oikein hyvä, niin se, että etsitään samalta alueelta niin kuin niitä toimijoita, että mistä voitaisiin samaan kuormaan
noukkia sitä tavaraa ja pyritään yhdistämään toimijoita. Eli sinne kannattaa käydä ehdottomasti rekisteröitymässä ja lueskelemassa tuo meidän sivu ja täyttämässä omat tiedot. Mutta tästä kerron vielä tarkemmin tänne. Kyllä. Ja ehkä yksityisiä harrastetalleja, niin on niin kuin yhteistoimintaa ja yritetään tämänkin päivän puitteissa niin välittää sitä tietoa eteenpäin, että helpottuisi molemmin puolin sekä pienten tallien elämä, että sit jos joku viljelijä on vailla lisäravinnetta pelloillensa niin, tai kehitetään jatkojalostetaan muita tuotteita, niin lanta olisi helposti saatavilla. Olisiko muita ajatuksia tähän, että lähinnä tämä Jaakon haastattelu liittyy, että olisin tarkemmin uudellut, että miten normaalia haku tässä Etelä-Savon alueella, mutta onko kokemuksia tai kommentteja tai kysymyksiä? Sen verran voi tässä kommentoida varmaan iltapäivän tai tässä myöhäisemmissä tulevissa esityksissä tulee varmaan tuo biokaasupuoli sitten esille, jossa tietysti ainakin kuivamäärätyslaitoksissa sitä hevosen lantaa myöskin sit siellä syötteenä, että siihen varmaan sitten kanssa niin kun tässä syvennetään. Ja sitten ihan tulevia meidän näiden yhteisten hankkeiden tapahtumia tuon esille, niin syksyllä on tarkoitus ihan sitten ravinnepiikahankkeen puitteissa niin pitää tämmöinen kuivikepäivä. Et meillähän oli viikko sitten, oli tuossa meidän ProAgrian tiloissa ravinnepiian tämmöinen kevätinfo, jossa käytiin sitten, siellä oli nämä orgaaniset maanparannus, tämä orgaanisen aineksen lisääminen, mutta sitten myöskin käytiin vähän kuivikeasioita läpi. Ja siellä myös tuli nämä olki- ja ruokohelpipelletit ja vastaavat esille, niin niihin nyt on sitten ihan pyhitetty oma päivänsä tässä 1. marraskuuta, että pistäkää se jo mieleen. Mutta no, Anna Sannalle vielä. Joo, lähinnä itse asiassa päivän kulusta, että tosiaan tuo pieni happihyppely oli meillä seuraavana ohjelmassa, ja sen olisin maininnut, että tuo lounassa 11.30, niin meillä olisi sitten 3 varttia aikaa tässä syödä. Vesa Kukkamo Veikan kartanosta ja ihan ensimmäisenä tervetuloa kaikille tänne ja tosi hienoa, että ollaan saatu tällainen tilaisuus tänne ja varmasti kaikille tässä tulee uutta asiaa ja tarpeellista asiaa. Mä nyt tähän liittyen just tähän tallikierrokseen ja siihen, mitä sä alustit tuossa, niin kerron nopeasti vaan tästä meidän tilanteesta tämän hevosenlannan osalta. Eli meillä on 20 karsinapaikkaa ja käytetään kuivikkeena purua. Meillä on semmoinen mielenkiintoinen syy siihen, että meillä on tämmöinen lantaimuri tuolla, mikä sitten nähdään tuossa tallikierroksen aikana. Plus, että siinä on sitten muitakin syitä, miksi me ei oikeastaan voida turvetta käyttää ja me niin kun, jatkossakin tullaan käyttää varmasti tuota purua. Ja meillä tulee sitä lantaa noin 800 kuutioa vuodessa ja meillä on aika hyvät periaatteessa niin kun varastointimahdollisuudet täällä ja logistiikkamahdollisuudet täällä. Että kun käydään tuota tallikierrosta ja käydään ihastelemassa noita lantakasojakin vähän siinä samalla, niin pidetään tosiaan semmoisena niin kuin ideana tälle päivälle myöskin, että jos löydetään niin kuin sitä kautta jonkinlaisia ratkaisuja vaikka tähän meidän tilanteeseen tai sitten niin kuin yhdistelemällä näitä muita virtoja, että täällä voisi olla siihen niin kuin jonkinlaista tilaratkaisua ainakin. Sen toin nyt tässä esille sitten ennen kuin mennään sinne tallikierrokseen. Palataan varmaan näihin sitten myöhemmin. Kyllä, hyvä. Kiitos Vesa, hyviä täällä. Jätään pienellä tauolla. Haluaako Riitta sanoa tähän väliin jotakin? No, sanotaan jotakin. Matti, nyt kun mennään tämmöinen pieni happihyppely, me ollaan tunnin verran tässä istuttu, niin nostetaan ylös ja voi käydä ihan pihallakin haukkaa happea, mutta tässä näissä kamareissa niin on näiden järjestävien osapuolten ynnä muiden, niin
toimijoiden niin esitteitä ja muita, niin niihin voi kanssa tässä nyt tutustua sitten. Taukotessa.